Ida. Kuva. Tervetuloa unikansa tänne Matka Nekoponiin. Mä unohdin aamulla kuvata, mutta mä kuvaan nyt täällä autossa. Niin kuin huomaat, olen varautunut vähän liian kuumasti. Keli sanoo 25, oliko? Joo. 25, niin vähän kuuma voi tulla, mutta vesisadetta varmaan tulee 4 aikaan. Nähdään tapahtuma-alueella. Mulla on tässä katausmikki, mutta tässä sanoin, että ollaan nyt tullut tänne Nekokon alueelle ja muuta jotakin siihen, josta saatiin ranneke ja muuta. Ei mitään muuta sen erikoisempaa. Mä jotenkin erikoiset pois. Niin. Me ollaan käyty paljon shoppailemassa nyt. Tehtiin Stamp-rallia, The Catch Up with a Team. Niin mulla on paljon tarroja. Kautta ihana Jotaroa. Mä rakastan tätä. Ja kaverille ostin tämmösen AOPA-standin. Ja mulla on vihdoinkin D&D-nopat mun D&D-hahmolle. Uhuhu! Ja muistakaa juoda vettä. Tää on ihan hirveän kuuma. Oi, mun kohta lukio. Ja hirveän kuuma. Me lähdetään, Marikin äiti hommaa meille noita, mikä se oli? Cosplay Catwalk, niitä lippuja. Niin mennään se kattoo sitä sitten jossakin vaiheessa, mutta nyt vähän levähellään, hengitään ja väsyy jotenkin. Noin. Mitä olet itse mieltä? No ei tässä nyt niin hirveästi oo. Ihana. Joo, mä hoidan kuvaa. The sun. Pikku mikki. Eikä hylyt taas mut varpailla niinku viime. Gentle. Mä tiedän. Päästiin juoksettaa taas siihen käymään. Sulle poppia! That's one guy nobody invited. Jota. Okei. Avaa se. Avataan. Avaa se jo. Sori. Kuuluu. Let's see. What did I get from... Korkkia! Maua niitä. Hei, nyt kaikki tulee mutta. Moi. Mä käyn siihen. Tässä näin, että mikä ei Mitä? Näytä. Näytä tää kameralle! Wow. Ensinnäkin. Se on noppia. Noppia. Okei. Se on lumikko. Varassa muualta tuolla. Se on takana tuolla. Se on takana tuolla. Damn. Monsteria. Sale on lähellä. Se on ihan nurkan takana tuolla. Ensinnäkin. Pakko ja liian promio. YK 3, 4, 5, 6, 8, 9 pakkaa. Mikä? Sliivejä. Onko sulla promo siellä? Joo, ja sitten promo. Näytä ne kameralle. Joo, tässä on... Onko sulla... Eiks nää kaikki edelleen? Joo, älä... En ne tarvitse olla. Ai, ja promot! Damn. Ole mun painerin mukaan. Damn, the kick ass! Mun stiivit on kyllä aika... Backpasta. Kustumis. Mä oon tän... Niin tämän... Oh my god! Haluatko sä Tää on parempi. Tää on hyvä. Tää on ikimistä. Siis sulla...
Nyt me... 信じるからな。ポイントコピー。信じるんで、はい。オッケー、信じるぜ。 What do you think? Are you Excited. Excited. We have friends there. Me too. Sarjasta Soul Eater. Roona on mun lempihahmo Soul Eateristä ja ajattelin, että hänestä olisi helppo tehdä ensimmäinen suuremmaksi osaksi itse tehty cosplay. Kossin haastavin osa oli valkoisten kangaspalojen ompelu, sillä me ommeltiin kaverin ompelukoneella, joka tuntui jumittuvan jokaisen sauman välissä. Kossissa onnistui parhaiten perukin teko, joka oli alun perin 90 senttimetriä pitkä, mutta jouduttiin leikkaamaan erittäin lyhyeksi. Kiitos Kitsu. Päällä ekalla kerralla, mutta tultiin syömään. Mulla on vähän pyörtyvä olo, niin mä nyt syön. Mulla on kerrosateria ja ranskalaiset, jotka maistuu todella hyvältä, Just Came Out the Fryer ja Pepe Make. Nyt mä syön. Hittakaa sinne kokoni. Noi, me ollaan Auteikon Nekokanissa. Mä oon hirveen väsynyt. Täällä on kuuma. Mä haluun hotellihuoneeseen nukkumaan. Mun päätä särkee. Tässä on blogaus. Noin. Noniin, mä oon aikana. Nyt. Watch the master. Ei vittu. Good enough, you know? No nyt. Voitko sä kertoa mulle miten ne... Ei vittu. No niin, tästä taas tästä eteenpäin sitten näin. Ei tässä ei. Näin vaan painotus. Mitä on tiiminen haluaa? Enkä murke. Missä joo? Missä joo? Pääsä itse. Kuvausta. Pelausta. Me ollaan vesisateessa täällä menossa. Vähän rankkaa keliä täällä. Mitä tuntuu? No, kunhan tää selvii, niin on ihan hyvä. Jep, I came in prepared. Mulla on tämmönen kunnon juttu päässä, mutta nyt oli meidän ensimmäinen konipäivä. Oli hauskaa. Ihan hauskaa oli joo. The Wii Sports oli kyllä hauska. Mua väsyttää, mutta oli ihan hauskaa. Jep, muakin väsyttää. Nyt mennään hotellille ja nähdään huomenna. Tervetuloa toisen päivän Nekokoniin. Olemme taas täällä näin. Minulla on kavereita kanssani. Esittele itse. Mä oon Iida. Oletko? Täällä ruokataan sitten. Mario! Noin, siinä on. Ja lisää on täällä. Ai, siellä tulee lumiko. Mutta niin kuin huomaat, minulla on acquired kissankorvat. Jonnekin mennään, mä en kyllä niihin ohjelmiin jaksa mennä, niin katsotaan mitä me tehdään täällä ympärillä. No niin, heippa! No niin, me ollaan vähän aikaa ollut täällä Neopanissa. Me otettiin vähän kuvia ja muita semmoista. Ajattelin mennä tuonne meidän kahvilaan, mutta siellä on vähän jonoa, niin katsotaan, että tullaan vähän myöhemmin. Näytä vähän kavereita täällä.
Kuka sun nimi on? Huura. Kuka sun nimi on? Sora. Mitä tykkäät? Mitä? Mistä? Kiitos. Jos sä tykkäät. Kyllä, kiitos. Kuka sä oot? Emppu. Mitä tykkäät? Femboista. Ai, ihan vaan. Ota kameramies. Sano moikka. Hello. Noniin. Mennään varmaan kattoo tekemään näitä videoita tai jotakin, koska TikTok ei. Laita vaikka mun hiuksia. Laita mun korvaa, laita mun korvaa. Tohon. Joo. Damn! Mun korvassa on tämmönen kunnon grey. Mitä te kuuntelette? Joo, Linkin on ihan hyvä. Joo, kyllä. Ketkä mä voisin myrkyttää? Ohjeessa päällä. Niin, me ollaan täällä Nepokoissa ollut aika kauan. Tai no siis, ei se niin pitkään, me kuvattiin vähän videoita ja otettiin vähän kuvia. Nyt 9 minuutin ajan päässä alkaisi noin päättäjäiset on. Niin päättäjäiset, mutta me ei varmaan mennä niihin, kun vähän väsyttää ja mun päätä sattuu peruukin takia. Mutta ihan kiva täällä on ollut. Harmisesti ei tullut karaokeessa oikein käyttää, mutta mieluummin mä sitä kotona teen kuin täällä näin. Niin lähdetään varmaan nyt silleen kotiin päin. Heippa!